Renka aamutosta moro. Myyntiin tullut Renaultin Trafikki 2005. 155 ajettu. Tää on huoltokirja. Tilotteli vaihtu startti. Jakopää. Repaasto uusittu. Kahden aivan renkaat. Vaaratilakin on siistissä kunnossa. Suora kylkinen. Ja ruosteinen. Se on jo yhdellä omistajalla ollut. Niin pitää nyt. Säännöstömäärää kasvuoltana. Ilmastointi löytyy. Vakkari löytyy. Tosi siisti pakettiautoksi. Tervetuloa koeajalle. Rahoitus järjestyy sopivalla korolle ja sopivilla kuukausi eri. Se on moro.